Se on morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Nyt on kuule pikkasen liikaa ehkä vierähtänyt aikaa viime videosta, mutta ei se mitään, laitetaan se nyt päälle. Meikäläinen on tosiaan kotona Rovaniemellä valmistautumassa olympialaisiin, mutta ikävä kyllä Verkku ei ole nyt enää gameissa mukana. Verkkuhan kertoo sitä ihan just lisää. Tässä kerkee vielä yhdet kisat käydä. Mä lähdin Vantaa Suomen Cupia tiistai keskiviikko iltakisat, siellä ei ole ikinä sopinut mulle, mutta katsotaan nyt, että sopiiko tällä kertaa. Seuraavaksi olisi tarkoitus lähteä tekemään tehotreeniä tonne Ounasvaaralle ja tuttuihin maisemiin. Ei voi sanoa, että olisi niin valmistava Vantaalle, mutta hyvä reeni kuitenkin. Ehkä pikkasen valmistava kuitenkin, mutta hyvä tehoreeni kuitenkin tähän väliin. Lähdetään sitä kohden. Perkele, kun on taas myöhässä. Tämä on niin klassinen homma kyllä. Ei mulla siis sinänsä yksin reeni, mutta sopinut pikkasen Jounin kanssa, että tulee ottaa tekniikkavideoita tai kuvaamaan mulle ja Villelle, että kuinka reeni menee. Meidän vähän olla kiire. Onneksi on latu tässä lähellä. Ja Juuso, joko lähtee kohta taittuu? Ei kyllä Lauri oli ihan kuningasta, ei mitään ja... 5 minsaa VK ja 3 kertaa 6 minsaa. Tuommoista Anakki vähän maukan puolelle ehkä. Sitten tosiaan vielä muutama nopeusveto. Mulla oli 2 minuuttia maukka. Jouni saa kuvata vielä. Niin. Tän päivän vlogikuva ja tekniikkakuva. Ja... Laatu on sen mukaan. Kyllä. Jatkamme reeniä. Meikäläinen tuli nyt lentokentälle. Rovaniemen lentokentälle, aika hiljasta näyttäisi oleva. Piti lennon lähteä tuossa puolen tunnin päästä, mutta lähteekin vasta tunnin päästä, vähän myöhäistä. Tosiaan matka Helsinkiin, tai no siis Vantaalle. Vantaa Suomen Cupia pitäisi huomenna ja ylihuomenna hiihtää. Siellä on huomenna 10 vapaalla ja ylihuomenna viesti. Siis periaatteessa siellä on hiihetty ihan hyviä matkoja. 10 on mulle ihan hyvä matka ja ratakaan ei ole mikään ihan niinku rajuimmasta päästä, mutta jostain syystä, mä en tiedä onko se iltakisa vai onko ollut vaan sattumaa, että mennyt kyllä ihan päin persettä aikaisemmin. Että toivotaan nyt vähän parempaa tulosta ja nyt hietään skeitillä tosiaan, että se on eroavaisuus noihin pariin viime vuoteen. Toivotaan nyt, että menisi turvallisesti tää reissu. Nyt on kyllä tosi hiljasta. Mä otin tän iltakoneen vielä. Näyttäisi siltä, että ehkä joku 15-20 ihmistä on tulossa koneeseen, että aika turvallisen oloinen reissu silleen, että ei ole mitään niinku hirveitä ryysistä siinä. Että otin hotellin ja aion syödä hotellissa sisällä, tai siis hotellihuoneessa sisällä. Ja vältellä hirveästi ihmisiä, että nyt ei ole varaa tulla kipeäksi. Muuten voi olla, että jää olympiareissu tekemättä. Ladies and gentlemen, welcome to Helsinki. Please remain seated and keep your safety belt fastened. Noniin, nyt päästy tähän laukkujen hakupaikalle ja laukku ja suksipussi tästä messiin ja kohti hotellia seuraavaksi. Mä oon tuossa Skandikissa yötä, niin ei oo edes pitkä matka. Ihan muutamasta metriä kävelyä. Oi saakeli, sieltähän tulee Pisukan laukku ensimmäisten joukossa. Totta kai kaupan kautta ja kämpille pötköttää. Kohta pääset pötköttää, nyt mennään vielä! Noniin, nyt on hotellille päästy. Enäs ihan jopa soija tulla tossa, kun rehas noitten kamojen kanssa. Tänne oli tehty ihan oikein niinku meikäläiselle viesti. Vettä.
vettä. Karkkia. Oi. Tuokin olisi kyllä hyvä. Eipä se niin siinä. Joo. Ei mitään, huomenna kisapäivä. Hyvää huomenta. Aamupala aikais nyt. Sain kyllä aika myöhään eilen vasta unta. Joskus 1:30 aikaa varmaan. Meni aika myöhään toi eilinen tulo tähän hotellille. Sitten kävi tos sen Alepan kautta, mikä on tossa lentokentällä. Niin hain siitä vähän aamupala- ja välipalatarpeita. Ja nyt on mun aamupala tässä sitten esillä, tai mä syön sitä paraikaa. Ei tarvi mennä tonne alas sitten muiden sekaan syömään, niin mukavampi näin. Pari kunnon leipää hillolla ja juustolla ja ainoa tosiaan kahvit tosta alhaalta koneesta. Vähän mehua, banaania. Mitäs täällä on? Oli helkkarin kallis hillopurkki. Ihan käsittämättömän kallis. Varmaan joku 6 €. Vähän juustoa siinä ja hedelmiä ja on vähän herkkupatukkaa sitten siinä proteiinipatukkaa ja herkkupatukkaa sitten. Kuitenkin kisan jälkeen tekee vähän mieli mussuttaa. Sellaiset eväät sitten tähän aamuun. Tällä se päivä lähtee käyntiin. Pitää hakea vuokra-auto kohta tosta parkkihallista, niin päästään kisapaikallekin sitten vielä. Huomenta päivää. Tervetuloa seuraamaan Meitsin päivää tänne Helsinkiin. Ehkä kokonaan tuu Meitsin päivästä, mutta katsotaan, mulla on tänään vähän verikokeita. Vähän uuden reissun suunnittelua. Mä oon lähdössä tossa kiertää Suomeen. Puhutaan ehkä siitäkin vähän ja tommosta. Ja ehkä puhutaan tänään vähän siitä, että mitäs Meitsin tilanne tällä hetkellä on. Mut ensin lähdetään verikokeisiin. Tsiikatkaa muu sormus. Onks make? Ei mitään. Hyvää huomenta ja tästä lähtee. Tai se vesi. Väärän vastauksen jälkeen arvotaan, kuinka monta jätti Paljon on muuttunut tässä tilanteet. Tosiaan ei siihen suuntaan, mitä on sitten toivonut, mutta välillä elämä vie sinne huonompaakin suuntaan ja ei sille, niin näille ei aina mitään voi, että tilanne tosiaan, tulin Dresdenistä ja Davosista siltä reissulta kotia, menin Lahteen ja olin siellä ja siitä oli vähän siinä rinnassa edelleen tuntemuksia ja näin ja hiihdin Tapanin päivänä kansallisissa Lahden-urheilukeskuksessa kansallisissa kisoissa kilpaa 15 pertsalla ja sit siitä tuli aika kipeäksi toi rinta ja funtsin, että vaikka se olikin hyvin tutkittu silloin syksyllä noin, niin funtsin, että ei välttämättä ole kaikki ihan ok. Että ei löydy 100% tehoa ja rinnassa vähän tuntuu, että käydään vielä tsekkaan. Ei siitä mitään, painettiin sitten tuohon Helsinkiin tutkimuksiin ja ultras sitten löytyi pikkusen nestettä sieltä ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että urheillahan tässä nyt sitten ei voi niin kauas kunnes neste on poissa. Et mä käyn nyt 2 viikon välein kontrollissa sitten ja siinä on nyt tsiikailla, että miten on edennyt. Et syön siihen semmoista lääkettä 2 kertaa päivässä aamuin illoin. Ja tässä nyt parannellaan itse ja päästä sitten keväällä valmistautumaan kohti uutta kautta. Terveys ensin. Rajoitteista sen verran, että ne en saa hengästyä tällä hetkellä. Että sillä kyllä vähän nihkeä tilanne. Ei ole vielä motivaatio ihan riittänyt tommoseen peruskävelylenkkiin tuolla. Pikkusen tässä duunihommia tulossa. Siistejä juttuja myös tänne vlogin puolelle kerkeen duunaa. Muun muassa tossa yksi kiertue meitsillä painan sillä välin kun Lauri on olympialaisissa, niin meitsi painaa sit tosta Suomen läpi. Tee vähän Salomonin kanssa yhteistyötä. Käy vetää vähän skideille hiihtokouluun. Ja sehän on mukavaa puuhaa. Musta ihan hauska päästä kyllä duunaa siitä. Ja muutenkin vähän teen tässä pikkusen duunijuttui. Ei viiti ihan jäädä laakereille makaamaan. Kyllä täytyy sanoa, että uutisen kun kuulin, niin kyllä siinä viikko meni, ettei kiinnostanut suuri piirtein ruokapöytää eikä kävellä. Mutta täytyy sanoa, että vaikka on silleen vaikea asia, niin suht hyvin pystynyt, hyvä lähipiiri ympärille, suht hyvin pystynyt nauttii elämästä tälleen, vaikkei sitä vaikkei urheilu niin sanotusti päiviä täytäkään. Mut joo, ei mitään. Mutta ei siinä, katsellaan positiivisesti eteenpäin ja nautitaan, että nyt saa ottaa sit vähän pidemmän tämmösen kevään niin sanotusti itselleen. Vähän katsoa niin sit
urheilukulpan ulkopuolelta elämää. Ihan silleen suht mielenkiintoista, että kuitenkin tietää, että tässä on vielä moni hyviä vuosia uraa jäljellä. Tää mikä katastrofi on. Tässä kerkee vielä duunaa kaiken näköistä. Ja olla siinä urheilukuplassa sit vielä monta vuotta senkin jälkeen, kun on saanut homma hoidettua. Mutta on myös kuullut, että urheilumaailmassa on ollut tällaisia kokenut monen tämän saman kohtalon kuin meikä. Tsemppiä kaikille, jotka painii samoja ongelmia kanssa. Sydänongelmat on aina kuitenkin suht vakavia juttuja. Niitä pitää hoitaa kunnolla. Life goes on ja vlogin porukka goes on. Me mennään eteenpäin, vaikka jengi koittaisi vetää meitä alas. Tai ulkoiset seikat koittaisi vetää meitä alas, mutta meillä on annosta. Ja tosiaan tämmöistä pientä tilannepäivitystä mun tilanteesta, mutta 2 viikon välein kontrollit ja sitä kautta sitten mennään kohti kevättä ja katsotaan, että milloin tässä pääsis hiihtelemään. Kyllähän tonne palo tonne ladulle on aika kova, että varsinkin kun näkee Instagramista friendien päivityksiä, ne vetää Timon Tisel Baanal siellä hiihtämässä ja sit noit kisoikin kun tsiikailee, niin kyllä siinä aika semmoinen olla tulee, että oispa sitä itse messissä. Veikkaan, että ehkä pahin on edessä sitten vielä, kun tulee noin olympialaiset. Niin kyllä se varmasti siinä kohtaa on vähän raskasta katsoa, mutta se varmaan kuuluu asiaan. Käynyt parturissa ja käynyt oikeissa töissä. Mikäs siinä? Normaali ihmisen elämä. Mut joo, peace. Nyt töitä! Mennään! Hyvä Leppi! Työstä! Come on! Mennään! Come on! Hyvä Latte! Mennään nyt! Come on! Taistelua! Mitallitaistelu! Come on! Laki oli ihan vitun kiukkusi, vittu semmonen kova tuolla jotain. Olisiko väliaikoja? Missä on nykyään kiittämättömyys? Kiittämättömyys. Siis huudettiin äänikäheeksi tuolla, niin kaverit kyselee vaan, että paljon kelloa. Joo, ei jäänyt tänään kyllä nämä kannustuksetkin. Ei ollut epäselvää, missä oli äijä huutamassa tänään. Ei tarvinnut miettiä 2 kertaa, kun tuli ohi. Että... No, mä sanoin, että jos joku olisi kannustanut meikäläistä yhtä kovaa kuin mä tänään kannustin, niin olisin kyllä ollut tyytyväinen. Ja Pertti! Tien kotiin. Oi. On pysy emäntä tyytyväisenä. Meillä on johdollaan, me mennään kisoihin. Joo. Mulle huusit, että... Mitä se huusit? Ois Telvio! Ois Telvio! Lähteä perähiihtämään vai Lepi? Lähdetäänkö hiihtämään? Joo. Fanikuva, ota fanikuva. Hei, fanikuva. Ja toinen fanikuva. No niin. Kisa hiihetty. Aika liukas keli. Nopea kisa ja erittäin tiukka. Tuntuu, että 5 kilsaa jakso tänään hiihtää hyvin ja tuntuu aika helpollekin osittain se meno, mutta tälleen rintterinä niin kyllä se kangisti aika äkkiä sitten, että sanotaanko sitä jostakin 6 kilosasta sinne jonnekin 8 ja melkeinpä loppuun asti. Ne oli kyllä aika tuskasta taivalta. Huomasin, että ei kyllä enää löytynyt ihan jalkaa siinä ilta. Mutta ihan hyvä kilpailu kuitenkin. Ja huomista viestiä kohden käydään varmaan Jonin kanssa tästä Mäkkärin kautta tai jostakin hakemassa vähän safkaa. Kello oli 8:15, mutta kumminkin vähän ruokaa. Ja katsotaan tuleeko uni tänään illalla enää ollenkaan. Mut hei, kannustus oli ainakin kohdalla ja mukava lähteä kohti huomista kisaa. Meitsi lähtee tosiaan keskiviikkona kohti Jyväskylää. Mä teen Salomonin kanssa pikku yhteistyö. Mä vedän junnuille hiihtokouluun. Eli paikat on Jyväskylä, Rovaniemi, Oulu, Seinäjoki. Mä vedän siellä seuran junnuille treenit. Tulkaa jos ootte näistä seuroista, tulkaa messiin. Tiedos on hauskat treenit, vähän sprinttikisaa, vähän taitoharjoitusta, suksien kanssa leikkei. Eli tuu sun seuran treeneihin seuraavan viikon aikana. Meitsi on siellä vetää treenit. Ja teen myös siitä videon. Joten nähdään. Toivottavasti mä näen mahdollisimman monet teidät siellä. Päästään vähän treenailemaan, leikkiä suksille. On talvi parhaimmillaan. Mukavaa meitsinkin päästä vihdoin vähän suksille. Se on sallittua. Ja näin.
ei mulla oikeastaan muuta. Tulkaa messiin, tulkaa mestoille. Be there or be square. Mulle tuli äsken lähetys, niin kattokaa mitä mä sain. Wow. Siis ihan jäätävät paketit tuli. No itse asiassa vielä tuolla näkyy. Tuolla. Mä pääsen eteisestä tällä hetkellä pihalle, kun siellä on niin paljon paketteja. Otettiin vielä Johannan kanssa yksi ylimääräinen, että saadaan varmasti ihan kaikki. Mutta ajattelin nyt esitellä, että mitä nämä säkit sisältää. Mitä vaatteita siellä on. Takkeja, paitoja, lisää paitoja. Nämä on kaikki muoveissa. Aika nihkeät. Tää tulee ihan törkeästi muovia ainakin. Purkataan nyt vaikka tästä yksi takki. Katsotaan nyt miltä tää näyttää päällä. Onko esimerkiksi joku koko? Aika hyvä kokoinen on kyllä. Ihan siisti tämmönen joku... Mikäköhän nyt ois tämmönen niinku... Ei nyt fleece, mutta jotain sinne päin. Toisenlainen paita. Ihan mukavia päälle. Siis näitä vaatteitahan on ihan siis älyttömästi. Mä en todellakaan aio esitellä kaikkia. Vaikka niitä on ihan älyttömästi, niin niitä tarvii aika paljon, koska reissuhan tulee kestämään, no vähän riippuu tietenkin mitä niinku lajeja on ja kuinka pitkät ne kisat on, mutta maastohiihtäjilläkin reissu tulee kestää todennäköisesti niinku melkein jopa 3 viikkoa, kuukausi tai sinne Haminoille. Ja tosiaan kisoissahan ei kuulu käyttää mitään muuta kuin näitä olympiakomitean vaatteita, niin siinä vaiheessa on ihan hyvä, että näitä on sitten riittävästi ainakin, että ei tarvitse sitten koko ajan olla pesemässä tai vetää likaisilla ja haisevilla vaatteilla, vaan on sitten mitä vaihtaa. Lämpöasu tulee Ice Peakiltä, mutta kisa-asu on mun mielestä tulee sitten niinku Haltilta. Tavallaan se meidän oma mut ilman mainoksia. Perustyylikäs lämpäri jo siinä. Tää sitten tää toinen laukku. Tossa nyt oli lähinnä tommosia niinku paitoja ja takkeja ja sun muita, niin se täältä löytyy. Täällä on täällä on niinku pipoa, tuommoinen. Sitten on vähän paksumpia pipoja, näköjään pari kappaletta. Ihan tyylikkäitä nämäkin. Jatketaan penkomista. Nyt löytyy varmaan koko kassin kovimmat sanat. Släbärit. Ihan elintärkeä asia kisareissulla. Jaksa koko aika pukea kenkiä jalkaa tai solmiin nauhoja, kun lähtee käymään huoneen ulkopuolella. Tuommoista pitää aina olla. Oli vähän kenkää, bootsia, juomavyö. Itsehän vetäisin squeezin kanssa, mutta nyt pitää vetää sitten tuolla. Kyllä tätä tavaraa tässä on ainakin tarkenee reissussa. Pekingissä on kuulemma aika kylmä, niin pitää olla lämpimästi päällä ja monta kertaa, niin siinä vaelluskerrastot ja paidat sun muut systeemit pitää olla alla, että tarkenee. Niin kyllä näillä ainakin pääsee alkuun. Siitä vielä lippistä vielä päähän, kun lähtee reissuun. Mielestäni tää on aika magee. Siisti takki. Tykkään kyllä erittäin paljon. Mut joo, hei, tämmösiä kamppeita löytyy. Esittely oli nyt tässä. Mä jatkan vielä niitten ihmettelemistä ja voi olla, että joutuu vähän just vaihtaa jotain muutamia kokoja, että se on vielä vissiin mahdollista just ennen lähtöä kentällä. Niin ainakin housuista melkein kaikki oli pikkasen liian isoja, että tämmönen lyhytjalkainen konni tuppaa aina vähän housut vähän lepattaa ja oli lahkeista liian pitkät, niin pitää ne varmaan vielä vaihtaa, mutta takit oli aika hyviä ja paidat sun muut, niin näin. Ei mitään, jatketaan. Vantaan jälkeen on taas päästy vähän suksille ja kattokaas mitä meillä on alla. Eikö oo aika komea uusi väri? Tossa on vanha. Siinä on uusi. On kyllä mun mielestä aika hieno. Mitä mieltä itse ootte? Aika nätti. Tosiaan pikku suksitesti tähän väliin. Vähän uusia vapareita. Kokeillaan miten menee, niin ei tarvitse sitten ihan heittää sikasäkistä tuolla
Pekingissä voi jo vähän sitten vihkosesta katsoa, että miten nämä on mennyt. Niin ihan hyvä testi saatiin aikaiseksi tossa. Tehtiin vähän laskua ja näin poispäin, niin hyvältä vaikuttaa. Treeni tehty 1,5. No itse tuli vähän yli kyllä. Tunti 45 näköjään tuli kello. Sisälsi vähän suksitestejä ja sauvatta luistelua sun muuta. Viimeisiä päiviä pikkuhiljaa niinku himassa ja muutama päivä enää, kun lähdetään olympialaisiin. Nyt on onneksi niinkin hyvä tilanne, että saatiin lupa, tai en mitään lupaa, erikoislupaa tietenkään saatu, mutta saatiin semmonen, no perkele, otapa tuosta. Saadaan kuvata vlogia tuolta olympialaisista. Se on aika kova juttu, koska mä olin aika varma, että sieltä ei saa kuvata mitään, mutta saadaankin kuvata. Sehän on loisto juttu. Ainakin 1 vlogi tulee olympialaisista, ehkä jopa 2. Katsotaan kuinka kovalla videonkuvaustuulella mä oon siellä. Esittelen ainakin teille vähän mestoja siellä ja minkälaista elämää siellä on. Mutta ei mitään sen pidemmittä puheitta. Kiitoksia tästä videosta. Kiitos kun katsoit. Muista painaa likeä ja seuraa kanavaa ja kaikki muut jutut, hässäkät. Palaamisiin ensi kertaa. Moro! Nyt on päivän siihen pisteeseen, että aika mennä tuottajalle kylään. Katsotaan. Voi perhana ei muista ovikoodia enää. Mä tulin tuomaan nämä videot tälleen niinku manuaalisesti. Joo. Ihan niinku ovelle. Tästä näin ja lähdetään viemään. Katsomaan mitä tuolta löytyy. Hei, kiitos mun puolestakin, että tsiikasit meidän video. Terveisiä täältä tammipöydän äärestä. Mä oon tässä painanut videopurkkiin, minkä kerkeä aika hikistä hommaa, kun itse joutuu tekemään kaikki teksteet myöten, mutta joo, ei tosiaan vähän erilainen video tällä kertaa. Ja nyt kun Lauri lähtee tosta olympialaisiin, niin me hypätään Jullen kanssa rattiin ja aletaan tekemään teille kontenttia. Sitten mä haluaisin kysyä teiltä, että minkälaista erilaista kontenttia te haluaisitte nähdä. Me voidaan tästä väsäillä ihan toivomusten mukaan käytännössä. Sano ihan mitä vaan, sanokaa ihan mitä vaan. Siis sano ihan mitä vaan, kato, mulle käy kaikki. Mä oon ihan valmis tekemään, ihan menemään pitkällekin. Siis mulle käy ihan mikä vaan. Tai siis onhan mulla tietenkin nämä omat aikataulut ja muuta, mutta siis ihan mikä vaan. Olisi hauska kuulla vähän jotain ideoita. Onko teillä jotain hauskaa, mitä me voidaan tästä duunailla? Heittäkää ideoita kommentteihin. Muistakaa tilaa kanava. Pitäkää hauskaa, vaikka ei kovin talvista tällä hetkellä. Ei ainakaan etelässä ole, mutta koittakaa nauttia talvesta ja palhaataan. Me nähdään ensi videolla. Se on moro.